täällä se taas ollaan. Tervehdys! Teknavin juhlatuotantokauden 10. podcast-jakso avautuu ja tänään me tapaamme vanhoja tuttuja ja vieraita. Mehän ollaan ohjelmassamme tutustuttu monenkin ja haastateltu monia moottoriurheilumaailman tähtösiä niin kotimaasta kuin ulkomaan eläviäkin ja tänään me keskitymme ulkomaalaisiin moottoriurheilukavereihin ja rallimaailman suuriin staroihin. Ja yksi on tässä vieressäni Markku Alén. Hei vaan. Yksi suurista, kiitos. Jollei jopa suurin. Mitäs Markku, kukas tällainen ulkomaalainen moottoriurheilutähti on tehnyt sinuun suuremman vaikutuksen? Niin, sanotaan, että yleensä niin Keke Rosberg. Oho, mutta jos meillä on teema tänään olisi nämä ulkomaalaiset, niin No, mutta eikö Keke ole aika ulkomaalainen? No, se on semmoinen kosmopoliitti, että se on maailman näin. Kansalainen. No, mutta jos rajoimme ulkopuolelta? No kaikki tallikaverit. Oho. On niitä aika paljon. No niitä on aika paljon. Oh. No toihan kertoo siitä, että sä oot tullut hyvin toimeen tallikaverin kanssa. Siinä täytyy kysyä niiltä. No joo. Me ollaan joskus näiden kuvauksien aikana, kun ollaan istuttu siellä ja odotettu, että kameramiehet pääsee vauhtiin, niin pitääkö se paikkaansa, että ensi kosketus sulla tämmöisiin ihan kansainvälisiin staroihin, se on tapahtunut Hesperian saunassa? No, kyllä se näin menee. Kerro se tarina. Se on pitkä tarina, mutta siellä oli Niki Lauda, Giacomo Agostini ja siellä oli vaikka, ketäs James Hunt oli. Joo, ja olikos? Jarno Saarinen. Just, kyllä. Jarno oli ja se oli 70-71, niin tein Marlboro-sopimuksen ja siitä lähti laukalle. Mutta Marlboro oli sun taustalla varmaan parikymmentä vuotta. Yli 20 vuotta, niin, kyllä, erittäin tärkeä. Kyllä. Philip Morris oli tämä tiimitupakkayhtiö silloin, mutta toihan oli aika kovaa seuraa, eli oliko se saunaseura ja tavallaan... Joo, kerrankin Alén oli hiljaa. Nuori mies. Nuori mies, joo kyllä. Mutta olihan kaikki semmoisia nousevia tähtiä. Agostini tietysti selkeä ykkönen. Oli, kyllä oli Hanttikin kova. Joo. Ja Niki oli myös kova ja olihan se hieno. Mun mielestä se oli mieletön mulle elämys. No miten se tuohon joukkoon, miten ne sut sitten valitsi? Olit se niin komea nuori mies, että rallimaailma kai mä olin nouseva tähti. Ei, no näin varmaan. No ei, mutta siis ihan, se oli sattumaa silloin, että Marlboro piti tämän tilaisuuden Hesperiassa ja sitten siitä lähti iltakäyntiin ja mentiin saunaan. Ei siitä sen enempää. Ei sen enempää. Se ei ole lasten kerrottavaa. No mutta sopimukset tuli, se on hyvä. Oh. Ja tänään ei saunota, vaikka hiki tulee näitä muistellessakin. Tänään todellakin tapaamme mielenkiintoisia persoonia. Totta kai me olemme kotimaan suuriakin tähtiä tavanneet, Rovanperän Kalle ja Kankkusen Juha ja niin poispäin, mutta heistä ehkä joskus myöhemmin, mutta nyt näin hiukan ulkomaan elävää. Ja aloitetaan ensinnäkin tuolta 10-11 vuoden takaa. Markku on nyt aivan toinen ihminen kuin se, Tää on Kivimäki, joka testaa kanssani autoja Teknavissa. Tällaisena minä hänet tunnen. Tässä on tämmönen alustus. Yhdellä kädellä menee paremmin kuin kahdella, näet. Wow. Se on grande wow. Kisa Alén on taas keskitty. Täynnä latausta. Ja vain palkinto. Kypärä auki koko ajan. Sakkoja tuosta Kivimäki tulee. Kyllähän Markku on kaikki nämä vuosikymmenet ollut melko pelimies kisapaikoillakin. He's always Marco, still the same today as he was 30 years ago. I think it doesn't change much. My first really memory, it was maybe in Portugal. I was with Lancia and I was a young driver with Lancia and I was make a time, incredible time, and I was faster than Marco. And Marco comes see me on the finish of the set. Hey guy, how it's possible to do a time like that? Where you find the shortcut? He was really kind with me, and I really like Finnish driver. Didier Oriol. Joo. Oho, vuoden 1994 maailmanmestari silloin Toyotalla, kyllä. Mutta te ajoitte sitten yhdessä me ajettiin 89. Joo, sanotaan Lancialla jonkun kilpailun, mutta mä en ole ikinä oikein Didin tallikaveri ollut. Joo. En ole koskaan, että Toyota, kun mä olin Toyotalla, Didi lähti pois tai oliko se tulossa ja kaikki, joo. Että ranskalainen.
Joo, se oli sitä Lancia Delta integraaliaikaa. Kyllä. Ja mä sen verran katselin, että se oli silloin Toyota Castrol Team, sä ajoit Safarin, oli silloin toinen ja taas Didier ei ajanut sitä. Että te ette oikein koskaan ollut sillä ihan niin kuin... Me varmaan vähän miksattiin kisoja, kyllä. Kyllä. Minkälainen kaveri tämä Didier on? Olikin hauska veijari. Ihan pelimies ehdottomasti ja noita saavutuksia, mitä hän teki, niin mun mielestä. Ja ranskalaiset on aina niin kuin, jos suomalaiset on omassa porukassa, niin ranskalaiset on aina oma joukko. Ja Didi oli hyvä, ei huono. Ootko tietoinen, mitä Didille kuuluu tänä päivänä? Mä oon Didin nähnyt just jossakin, missähän mä jossain tilaisuus oltiin. Ja mä luulen, että se on lähtenyt jonnekin, ei ole Mauritus, mutta jollekin saarelle asumaan. Ai. Tuonne Afrikan suuntaan. Jaha, pois maailman pölystä ja kiireistä. En tiedä tällä hetkellä, mutta tästä on nyt aikaa, kun juteltiin hänen kanssaan. Jossain kohtaa muistat, että hän olisi ollut hotellibisneksessä Ranskassa mukana. Ei, kun se oli just se saarilla hotellibisneksessä. Oli se saarilla? Kyllä. Aha, no tämähän on hyvä tieto. Herra on muuten 67-vuotias tänä päivänä. Aha. Nuorekas kaveri ainakin 10 vuotta sitten vielä. Just 10 vuotta sitten. Mutta Oriola, hänhän kuitenkin ajaa tämmöisiä yksittäisiä ralleja ja näytöstapahtumia, niin kuin sinäkin aina. Ja viime vuonna hän ajoi Japanin MM-rallia, kun oli tämä maailmanmestaruudesta tuli 30 vuotta silloin. Ja hän pääsi ajaa tätä Toyota GR Jariksen tuotantomallia, mitä mekin olemme käyneet ajamassa meidän jaksoissamme. Ja pääsi kuulemma ihan maaliin. Noniin. Että sitä on juhlistettu maailmanmestaruutta tälläkin tavalla. Mutta hei, tuossa alussa oli Stig Blomqvist. Joo, mä napasin Stigin just 3 viikkoa sitten tuolla Legendissa San Marinossa ja Stigi on hyvässä vedossa. Vieläkin? Joo, on. Intoa täynnä ja Örebro. Joo. Ja herra täyttää näköjään 80 ensi vuonna. Niin sitä luokkaa varmasti. Ja maailmanmestari vuonna 1984 ja se oli se Audi Quattro. Kyllä. Se oli teille kova kilpakumppani. Se oli kova vastus. Oli Stigi ja oli Audi. Kyllä. Muistatko, ketkä olivat 84 Stigin tallikaverit? Audilla? Oliko Hannu? Oikein, piste siitä ja sitten oli Valtteri vai? Hyvä! Kyllä se edelleen muistaa. Vielä syttyy. Edelleen. Kyllä me tehdään näitä jaksoja tulevaisuudessa, jos sulla noin hyvin menee. Joo, 84. Ja Stikun poikahan Tom on ajanut myöskin rallia. Kyllä, ei se rataa. Joo, sekä rataa, mutta on ajanut rallia ja muitakin ratasarjoja. DTM:ssä kuulemma voittanutkin joku osakilpailu. Et pojasta polvi paranee. Kyllä. Se on tämmöistä. Kiva muistella näitä kavereita ja kiva kuulla, että miehellä on edelleenkin jonkinlainen veto päällä. Stikulla varsinkin. Ja aina kun missä on Audi Quattro, niin siellä on myös Stig Blomqvist. No juuri näin, just näin. No mutta seuraava arkistopätkä on sitten vuodelta 2018 ja juuri Markku otti tämän seuraavan mestarin esillekin, mutta katsotaanpas tämmöinen muisto vuosien takaa. Walter voitti MM-tittelit vuosina 1980 ja 82. Siitä eteenpäin moottoreiden tehot sen kuin kasvoivat, autoista tuli kevyempiä, neliveto tuli kuvaan mukaan. B-ryhmän muistavat kaikki rallia seuraavat. I think it was maximum, you know. It will never come back. This Group B time, sound. Even Helsinki. Sometimes I have a chance to use an Audi S1 in a rally in Italy. Car was like animals. Yeah, absolutely. I have just last week I was watching at home Monte Carlo, and if you see it now, everybody goes perfectly around hairpin because the cars are so easy to drive. So easy. In our time, it was difficult. If you show 5 people, 2 was working, 3 was wrong. Handbrake was not working. Exactly. You never know. Yeah. Handbrake is okay. And today it's so perfect. That is everybody, and that's the problem. 1970-luvun lopulla Markku ja Walter olivat tallikavereita Fiatilla ja myöhemmin Lancialla. Valtterilla on edelleen tarkat muistot tiimikaveristaan. He was a very nice teammate. He said always, I like to kill you. But he was always open, you know, never tricky. We made practice together, and after 2 times he said, it's enough, we go back. You know, and it was like this. I had different teammates. I said, after 2 times, it's enough, but in the night time, he went back. No, we had never problems. We were talking which tires you are using. This one,
it was perfect. And that time we are practicing, like in Portugal or Greece, we are in 3 weeks all together. Every day, okay, a little bit maybe In the different evening, program, but we will have But dinner in the evening, the same every hotel. evening. Yeah. And that was beautiful. That's like family. It was my best time in my rally career. It was these 4 years with the Italian. Valehtelee. Many times people ask me who you think was your best teammate. I always said Marco. Thank you. Ei valehdella. Ei, pieni valehtelu. Ei kun kamerat on mukana. Joo, näin on. Mutta tämä oli hauska tämä haastattelu. Joo, me oltiin Levillä, Kittilässä. Ja Vai oltiin Saariselkä? Kumpi nyt oli? Levi. Okei, no oli se varmaan Levi. Oli se Levi, Oli ihan totta. Maailmanmestari todellakin 2 otteeseen ja te olitte silloin myös 83, Lancia 037 olitte yhdessä ja silloin Mikko maailmanmestari ja Valtteri toinen, sinä 3, mutta se on ollut, yhteistyö on teille ollut todella tärkeää, vaikka taisteltu ralli teillä ihan. Kyllä joo. Että mä olin Valtterin kanssa sanotaan varmaan 3-4 vuotta etni tallikavereina ja 131 Mirafiori ja sitten 037. Joo. Ja ne oli kovia taistelu 037. No sitä varsinkin. Joo. Ne ei ollut, niin kuin sanotaan, ne ei ollut helppoja aikoja. Tuossa Valtteri otti esille just nämä eroavaisuudet sen ajan ja tämän päivän autojen välillä. Oletko samaa mieltä? En mä noista niin kuin sanotaan, niin se on tätä päivää. No niin. Se oli sitä aikaa, kun oltiin. Että ei niitä voi erottaa. Ei todellakaan. Mutta kuitenkin onhan Valtteri siinä suhteessa oikein, että tämä on niin kuin tämän päivän autot, ne on erilaisia ja silloin me oltiin niin kuin enemmän, niin kuin sanotaan, ne oli niin kuin, sanotaan, ei ollut niin paljon high-techia. Niin, kyllä. Valtteri oli kova kaveri, hän voitti siis 4 kertaa Monte Carlo ja jokaisen eri automerkillä. Kyllä, vielä. Se on järjetön veto. Mutta yksi juttu, mikä tässä sitten myöskin tässä jaksossa, mikä näkyy YouTubessa kokonaisuudessa, niin hän puhuu siitä, että kun hän ei ajanut Jyväskylän Suurajoja kertaakaan. Joo, ei uskaltanut tulla. Niin, oli liian kovat hypyt. Niin hypyt tai sanotaan, Vauhdit oli kovat. Vauhdit oli kovat ja eikä päässyt harjoittelemaan niin paljon kuin olisi halunnut. Kai sä vähän kuittasit aikoinaan siitä, Valtteri. Kai siitä aika paljonkin annettiin kuittiin, mutta kuitenkin, että Valtteri oli sitten noissa Monte Carlo ja Portugali ja Korsika, niin se oli erittäin kova aina, San Remo. Joo, mutta siinä tietysti keskityt nopeudet onkin vähän alhaisemmat. Jyväskylässä mentiinkin reikäpäin. Joo, näin on. Mielenkiintoinen yksityiskohta tosiaan, että Valtterilta jäi Jyväskylä aina ajamatta. Miten olisi siellä sitten menestynyt? Mutta jatketaan samaa teemaa. Nyt on sekä Valtteri että Markku nyt sitten saman auton keskiössä. Mutta pakkohan Valtterin on esitellä taitojaan Markulle ihan vanhemman rallineuvoksen ominaisuudessa. Oli kylmä. Arvostus on molemminpuolista. Walter, you great, hey, good. Looking very easy. Yeah, that's right. Yeah. Like kart. Yeah. Beautiful, Walter, beautiful. Käytettävissä oleva jäärata on hiukan syheröinen, mutta auton käsiteltävyydestä ja oli kyllä sellainen pakkaspäivä. Oli. Sen kuvan. Tuo on hieno keli. Walter is not bad in rear wheel car. Yes, that's right. Because the weight of the engine gives you a good traction. Kaksi nuorta miestä keskustella. Äijät muistelee. Pressed engine Yeah. and handling. Yeah. Like you driving is like car. Yeah, absolutely. Before, a Porsche was not so easy to drive. Yeah, never. But now it's beautiful. You see, you can exactly he goes where I want. Yeah. Also suspension is all the time ready. Ja onhan se saatava actionia tällekin matkalle. Camera. No problem. And quickly I take it. Valtterin nopeat Tota harvoin käy. Ja harvoin sä lähdet hakemaan kameraa. Vanhempi rallineuvos Walter Röhl. Hänelläkin ikä tässä 78 vuotta, että paljon Se on vanhempi. niin vanha äijä jo. No näkeehän se. No, okei. Hyvällä tapaa. Walter oli silloin juhlistamassa Porschen 30-vuotista nelivetomallistoa. Joo, kyllä. Samaan aikaan. Ja todella, oltiin levillä. Pakkasta oli miltei 30 astetta. Oli silloin. kylmä. Oli Porsche GT3 RS. Oli hieno laite. Oli. Oli todella hieno.
No, taas hienoja muistoja. Niin on, joo. Näitä on mukava katsoa silloin tällöin. Tai ainakin kerran 10 vuodessa. Joo. 93 vuonna Röhl siirtyi Porschelle ja siitä asti Röhl on ollut semmoinen stuttgartilaismerkin yksi näistä tunnetuimmista. Kyllä, lähettiläs. Testikuljettajista ja ajo-opettajista. Ja ainakin pari vuotta sitten hän piti vielä talviajokoulua Levillä. Varmasti. Mutta ootko ollut ton jälkeen missään tekemisessä? En ole nähnyt Valtteria. Kartanlukija Christian Kaisdorferin mä tapasin jossakin. Mutta en mä Valtteria en ole nähnyt. Mutta yleensä toikin, niin toi teidän tapaaminen, se oli kyllä niin lämminhenkinen, että tuntui, että olette todellakin... Joskus on aina. Niin, mutta nyt te tarvitse enää näytellä mitään eikä esittää kovaa, koska se oli sitä maailman aika, että piti tapella koko aika. Kyllä, jos tässä kaikki ollaan vaikeita, niin Valtteri oli aika vaikea. Oliko näin? Oli. Joo. Hyvin erikoinen. Niin. Hyvin saksalainen. No niin, sieltähän se tuleekin. No juuri näin. Mutta hänellä oli vähän tämmöinen uskonnollinen suhdekin. Ja se oli vähän vatanen. Oho, oli. Terveisiä vaan kaikille tutuille. Terveisiä Arille. Mutta näinhän se oli, että eihän sitä kaikilla ollut semmoista ystäväpiiriä uran huippuaikoina. Että se on niin yksilölaji kuitenkin, että ei siellä kerätä kavereita ympärille. Se on sun väylä. Näin on. Tämmöinen oli tämä saksalaiskaveri ja mukava on nähdä toivottavasti hänet vielä jatkossakin, mutta kilpailu on kovaa ja yritys on melkoista niin rallimaailmassa kuin ihan sitten tuolla kauppapuolellakin. Ja nyt kun alkaa pikkuhiljaa tässä niin kun nälkäkin tulee, niin katsotaan, onko mitään tähän samaan teemaan paneutuvaa meidän suurkauppiaalla Järvenpäässä, eli K-City Marketin Markku Hautalalla. Kilpailu on usein kovaa, mutta juuri se tekee tästä matkasta merkityksellisen. Vaikka täysillä yrittäessä epäonnistuisi, niin jokainen kaatuminen, niin se kyllä opettaa enemmän kuin yksikään helppo voitto. Me kutsutaan meitä edelläkulkijaksi, ei edelläkävijäksi. Ja sitä paitsi me ei kuljeta yksin, vaan yhdessä meidän tiimin kanssa. K-City Market Järvenpäästä on ollut meidän yhteistyökumppaninen tänä vuonna. Ja me olemme Markun kanssa aina nälkäisiä niin kyllä työpaikalla kuin autossa ja myös täällä podcast-studiossakin. Ja Jetkonen, mikä se oli ruokakorin viesti? Täällä jo syödään vaikka mitä on puhuttukaan vielä aiheesta. Nälkä on hirveä. Näköjään tätä vedetään jo niin kuin kaksin käsin. Pientä on, mutta aika täyttävää. Eli tämmöinen tuli viesti City Marketilta. Toimme aidon susin suomalaiseen ruokakauppaan ensimmäisenä vuonna 2016. Siitä peukut. Olemme hioneet taitojamme koko ajan, mutta myös kokeilleet uutta ja edenneet aiheessa. Ja tässä teille maistettavaksi huipputrendikkäitä onigireja. Onigiri on kuin näppärän välipalan muotoon valmistettu pieni ateria. Yksi onigiri vastaa noin 3-4 susipalaa. Okei. Eli tämä kun vetää, niin ei tarvitse illalla sitten voi syödä paistetun munan. Niin. Joo. Tässä on kanaa, mitäs täällä on, lohta, fritettua katkarapua ja hyvää on. Ja ei muuta kuin kaksin käsin näitä sitten syömään. Ja tässä kohtaa me voisimme tavata seuraavan hauskan veijarin. Tonnipala. Manfred. Hey. Hello. Manfred and electric nowadays. Hello, how are you? Yeah, the life is changing, you know, the life is changing, yeah? Tämän kaiken sirkuksen on tuonut tänne Manfred Ståhl, takavuosien rallikuljettaja Itävallasta, joka 127 MM-rallin kokemuksella ja 6 MM-palkintopallisijoituksella jatkaa uraansa edelleen autoilun parissa. Yeah, then I started a bit more working in my company and we're doing a lot of research and development. Before we did a biogas car and now we make electric car. I still would like to drive, but now I have to work something, my father said. Markun ralliaikojen kavereihin kuuluva isä Rudolf Ståhl patisti siis poikansa töihin ja tuloksena on syntynyt projekti nimeltään Project E. Because the World Championship in Rallycross will come electric in the future and we said we have to have a step before like a support category in order to already know a bit more about electric racing in Rallycross. So together with IMG, the promoter from the Rallycross World Championship, we decided to make this Project E happen already from 2020. So next year already there will be 5 races in Europe with only electric cars. 5 vuotta sitten. Joo. Se oli sitä korona-ajan eka. Unohdetaan koronat. No siinä Manfred Ståhl.
Joo. Hänhän se vasta olikin hauska mies. Taikuri. Täh? Oliko? Taikuri. Sanotaan, että tuommoiseen lähtee mukaan, niin, niin täytyy olla vähän erikoismies. No hän on ollut ja on edelleenkin erikoismies. Tämä oli todellakin Kouvolan Tykkimäeltä 2020. Ja kaveri, joka ajoi 6 kertaa MM-osakilpailun palkintopallille. Joo, en tiennyt. 2005-2006 välisen aikana Citroën Xaralla ja Peugeot 307. No niin. Mutta sinähän tunnisit hänen isänsä. Kyllä. Rudolf Stoll. Minkälainen mies hän sitten? Rudolf ajoi paljon Afrikan kilpailuja, maettiin yhdessä. Et se oli se oli keskittynyt enemmänkin johonkin Pandamaralliin, mitä mä en koskaan ajanut, mutta hän ajoi Pandamaa, Keniaa, kaikki näitä pitkän matkakilpailuja. Joo, no eipä ihmekään. Okei, nyt mä ymmärsin sitten tämän taustan. Joo, että ainakin hänellä on ollut Toyotaa, BMWtä ja Audikin ollut, mutta just näitä kestävyysralleja ajanut. Pitkän matka. Joo, ja tämä Manfredi Start-tiimi, niin sehän on ollut aikamoinen edelläkävijä oli tässä rallycrossin sähköautopuolella. Kyllä. Ja tätä nykyään seurasin, niin kehittävät autoja edelleen ja ovat ajaneet viime vuosina tämmöisen sähkökäyttöisten maastoautojen Extreme-sarjaa. Niin ja myös Opel tämmöistä Electric-sarjaa, Opelin rallisarjaa, kuppia. Okei. Mutta onkohan se sitten, ensi vuonna on sitten tämmöinen Extreme H World Cup, joka on maailman ensimmäinen vetykäyttöinen moottoriurheilusarja. Mä en tiedä, mutta tätähän ne kehittelee. Kyllä, joo. Manfred ainakin. Eli tässähän kohtaa... Mutta ei ole helppo laji. Ei ole. Kato, Manfred silloinhan se sanoi, että kyllähän rallycross siirtyy tuohon sähköön kokonaan. Joo, mutta ei siirry. Se siirtyi 2022-2023. Joo, silloin ajettiin ihan täysillä sähköillä. Ja 24 ja tällä kaudella ajettiin tämmöisellä hybridimuotoisella kilpajärjestelmällä. Ja nyt mä luulen, että ensi vuonna on välivuosi. Ei ole. Nimittäin MM-sarja muuttuu EM-sarjaksi, ajetaan polttomoottorilla. Niin, pitää olla polttomoottori just. Sähkö menee vek. On tämä vähän ristiriidassa. Nyt kukaan vähän. Ei oikein tunnu tietävän. On se sitten rallycrossi, joka etsii paikkaansa. Et koko aika tuossa nyt haetaan tavallaan, tullaan EM-puolelle, että löydetään tiimejä ja kuljettajia. Niin, mutta tämä on tämä vaikeus nyt, kun pitäisi seilata kahden välillä. Kyllä. Mikä näistä on turvallisia ja puhtain vaihtoehtoja. Ja meillähän oli meidän suomalainen Niklas Grönholm, joka otti tällä kaudella hopeaa, MM-hopeaa. Kyllä, jotain tollasta. Niin heidän tiiminsähän nyt, kun ne kehitteli sähköautoa, nyt kun se muuttuu kokonaan pois tämä sähköautot, niin niiden tiimi sitten lopetti tämän. Ja nyt Niklas pitää kai nyt välivuoden ja lopettaako kokonaan uransa rallycrossin puolella. On toi melkoista taiteilua. On. Sanotaan, että hieno laji, mutta näkyvyys on aika pientä. Niin. Mutta mehän päästiin kuitenkin sitten ajamaankin tässä silloin. Yritettiin ajaa. Kovalla. Katsotaan, on meillä muisto siitäkin. Mitkä ovat ensivaikutelmat? No ei mitään, että kyetään vähän kuin rutina ja ratinaa. Mitä helvattia? Kyllä lähtee. Herran Jumala. Uimaa touhu. Tää on Kyllä lähtee. Tää lähtee aivan järkyttävästi. Nyt vedettiin matto alta ja komeasti. Täydellinen tyrmäys meidän epäilymme. Tämä kulkupeli ei odottele, vaan voima tulee heti ja välillä jopa odottamatta. Tää kaasusäännöstely on aivan järjettömän vaikeeta. Okei. Hyvä, pystyy keskustelemaan. Tää on aivan sairaan vaikeeta. Ensimmäiset kierrokset ajettu. Fiilis saavutettiin heti ensi puraisulla, vaikka keli on hivenen liukas ja renkaat kylmät. Manfred odottaa jo innolla palautetta. Incredible power, you. This is Group B, hey. Much better. Joo, elämys oli hieno. En mä meinannut muistaa, mutta muistatko tuosta kuvauksesta? Sen mä muistan, että ei ollut helppoa. Mutta se oli just tämmöistä on-off niin kuin niin oli, että se lähti aivan tolkuttomasti ja sitten kun oli vielä kylmä rengas, niin ei ollut helppo. Ja sää oli vähän tommonen. No just näin, mutta kuitenkin, että hieno elämys. Ford Fiesta, sähkörallycross-kilpuri. 3 sähkömoottoria, 600-200 heppaa, mutta sitä vääntö oli 1100 newtonia. Sitä oli paljon. Ja 0-100 oli kuulemma lukemat 1,8 sekuntia. Niin, kyllä sen tunsi, että silloin kun läpät tiskiin, niin kyllä lähdettiin.
Joo, ei siinä paljon yleensä puhuta sitten, kun ajetaan. Niin ei, no, keskittyminenhän tuossa täytyy olla kauheeta. Mutta toi oli myös Teknavi hienoa testejä ja kokemuksia. Joo, tutustuminen niin kuin tämän päivän kalustoon, mutta ei paljon ääniä. Toihan on 5 vuotta vanha juttu. No toi on ikivanha juttu, kaikki on muuttunut jo tostakin. Kyllä. Mutta ei ääniä, mutta ei se myöskään tuonut katsojia. No ei ollut semmoista actionia. Näin se on. Sitähän Rallycross on, se on actionia parhaimmillaan. Ääntä. Hei, no muistatko Matti Alamäki? Joo, kyllä. Seppo Niittymäki. Kyllä. Ja koko Suomi eli vähän sitä rallycrossia samalla teidän rallikavereiden kanssa. Se oli raju aikaa niilläkin, että silloin rallycrossi eli hyvä aika. Toivottavasti ne ajat vielä palaa ja saadaan Niklas Grönholmkin vielä sitten ratin varteen ja rallycross on sitä, mitä tässä on toivottu jo pidemmän aikaa. Tähän täyttä, mä oon syönyt puolet tästä, mä oon ihan pyöryksissä jo. No se on täyttä tavaraa, mutta täyttä tavaraa se on vielä seuraavakin klippi ja seuraava kaveri, nimittäin tämä on sellainen erikoismies, että pois alta. The best thing to say. Terve. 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 Gigi. Mitä kuuluu? Hyvä. Welcome in Livigno. Thank you. Where I live, where I born, where I have the chance you can see. Exactly. Where I have the chance to enjoy snow 7 months per year. 7 months here in snow. Yes, because we are very high. Exactly. Yeah. Livigno is 1,800. Yeah. So, and we are on a valley, so the warm cannot come. Yeah, exactly. Here. Yeah. So. And today, what is your main business here in? Okay, you king of Livigno normally, but what is your hobby? No, my hobby now is to teach and to start rallying. Driving the car, you have to understand how to drive, and I believe the ice circuit is the best way to start. Absolutely. And what about your rallying now? You looking still in steering or? No. I'm just okay. My career is of course is Ouninpohja. Yes. Ouninpohja is my. You're still very famous. You know, you're flat out, but a little bit out. Yeah, but that's heaven. If you don't try, you not win. Yes, of course. That's our story. And I remember somebody say if you don't see the tree so close, that means that you are not going too fast. Too fast. It was somebody from Finland. Okay. I don't know, but. Okay. Nyt mä ymmärrän, minkä takia te tuutte niin hyvin juttuun. Todella. Tapasin just Gigin 3 viikkoa sitten tuolla San Marinossa. Ja se oli pitkästä aikaa siellä ja ihan samat tarinat. Ihan jo varmaan ihan samat Koko ajan puhuu hullu suomalainen. Joo, aivan. Se on ainoat muistot susta. Todella joo, mutta se on Livignon kuningas. Näin kai varmaan edelleen. Näin mä uskoisin, että siellä on ajokoulu. Joo. Näinäkin Me käytettiin Ferrarilla, kun testattiin talveen, niin ei oltu Ruotsissa eikä Suomesta lunta, niin me lähdettiin Livignoon testaa silloin joku 16-17 vuonna. Siis tuo FF-seuraajaksi oli sitten. Joo. Okei. Ai tämmöinen. Me oltiin siellä jokunen päivä. Joo, mutta Gallihan on kova Suomen ystävä ja hänhän on jo MM-ralleja 10 vuotta ja 2008 se päättyi se ura semmoisen vakavaan loukkaantumiseen silloin Saksan MM-rallissa, mutta hänhän ajoi Mitsubishi Lanceria, Beuket 307, Citroën Saraa, Ford Focusta. Joo. Mutta hänethän tunnettiin kyllä näistä hurjista. Oli. Hirveän. Riskejä otti kovia. Otti kyllä. Ja välillä kyllä joutui maksamaankin niistä. Kyllä. Ja silloin me tavattiin 2014 Teknamin kuvasten merkissä siellä Legend Rallyssa, niin hänhän ajoi jotain Mitsu Evoa niin nastoilla siellä. Niin, että sai näyttää, että tää lyö kipinää. Niin, kyllä. Mutta sehän oli show. Se oli hieno, se oli hyvä show. No, oli. Ja niin, tämä reissu ei tähän loppunut, koska sittenhän oli vielä Galli ja Markku sitten samassa autossa. Se oli hirveä touhu. No, katoppas. Ohjat ottaa tällä kertaa haltuun Gianluigi Gigi Galli. Ajopelinä Mitsubishi Lancer Evo 9. Terve! Tämä täytyy nähdä. Markun hermot kun ei yleensä kestä vieressä istumista. Mamma mia. Just for fun. Mamma mia. Che buono è. Mamma mia. Mamma mia, che show.
grande clown, hei. Cosa? Grande come Hollywood, capito? Come stuntman. Markku saa kerrankin maistaa omaa lääkettään. Nyt tietää, miltä minusta tuntuu olla kyydissä. Okei. Grazie. L'ultimo piano. Okei. Siinä kuulin. Gigi osaa vetää oikeasta narusta. Kierros vielä. Onhan alla sentään rallimainetta niittänyt Evo Mitsu. Markku koittaa nyt vaan kestää. Good show. Nothing. Ovi auki. Markku on painanut paniikkinappulaa. Ovi auki ja ulos. Che siamo tu? Ciao. Se oli kylähullut liikenteessä. Se oli kylähullut touhu, joo. Joo, Gigi on Gigi. Sitähän se on. Mutta oikeastaan tämmöisiä persooniahan tarvitaan. Totta kai, niitä tarvitaan aina. Aina teitä oli erilaisia persoonia. Hän oli tollainen, sinä olit tämmöinen. Hei, oikeasti nyt kun puhutaan tästä nykypäivän rallista, että ensi kaudella sieltä lähtee Kalle pois, tänäkin pois. Se on iso lovi. Eiks ole? Ja tämmöisiä tarvittaisiin ihan niin kuin eri kategorian kundeja, joilla on se oma näkyvyytensä ja arvonsa. Niin mitä tässä nyt tapahtuu? Mä luulen, että ralli saa pienen syöksy. Niin. Että katsojia, sanotaan nuoriso lähtee, kun Kalle lähtee ja tänäkin, niin sanotaan Kalle ainakin, niin se vie ison määrän katsojia pois. Joo. Jännä ja nuoria. Joo, koska Kalle on todella seurattu tuolla somessa. Ja nuorethan seuraa nuoria. Näin se on. Siitä sitä haetaan sitä totta kai polkua johonkin suuntaan. Mitä sä luulet, mihin tuo ralli on niin kuin menossa? Nyt tietysti tämä Toyotan kauhea ylivoima ei ole paljon kilpailua. Ei ole hyvä. Siis hienoa, että Toyota tekee noin hienoa työtä, mutta mä tarkoitan vaan, että rallille, niin se on vähän niin kuin Toyota Cup. Että Hyundai ei pysy vauhdissa mukana, Fordi on Fordi, se tulee siellä perässä ja kaikki, että kyllä jotain pitäisi tehdä ja nopeasti, mutta mitään ei tehdä nopeasti. Näin on. Sääntö ei muuta päivässä. Ja raha sanelee, kallista touhua. Kallista touhua joo, ja kyllä jotain tarvitsee tehdä ja pian. Se pitäisi meidän taas ruveta hommia. Niin pitäisi sanoa, että aletaan me visionääriksi. Justiinsa näin. Tässähän me ollaan taas oikein asian äärellä. Tämmöisiä ystäviä tällä kertaa. Meillä oli, eikö oli ihan hauskoja? Oli hienoja muistoja. Niin, kyllähän näitä on mukava muistella ja sitten muistella vaan jälkikäteen. Ja sitten kun kamerat tässä sulkeutuu, menee kiinni, niin puhutaan lisää heistä vähän. Positiivista. Niin kuin aina. Kyllä. Kiitoksia jälleen. Kiitoksia K-City Market Terveenpää. Kiitos Markku Aleen. Ja kiitos. Meillä taitaa vielä muutama jakso olla tässä jäljellä, että kiitoksia. Palataan jälleen ensi viikolla uuden podcast-jakson pariin. Ja se on todella mielenkiintoinen jakso, kannattaa olla hereillä silloinkin. Ei muuta kuin murua rinnan alle. En mä jaksa edempää, tässä yksi on nimittäin jo aika täyttävää. Näin.